No niin, iltaa hyvät ihmiset, ja täällä sitä taas ollaan, ja semmoista se on tämä ihmiselämä, että toisinaan menee hyvin, toisinaan menee huonosti. Nimittäin nyt menee hyvin, mutta viime kerralla meni vähän huonosti. Oli nimittäin niin karmei kuume sitä ohjelmaa tehdä, että kun ohjelma loppui, niin enpä ole koskaan ennen vielä pyörtynyt, mutta sen ohjelman, edellisen ohjelman jälkeen sitä tuli niin kuin kaaduttua suorina lattian, että tömps. Mutta ei käynyt mitenkään. On onneksi niin hyvästä aineesta tämä pää. No niin, mutta nyt on siis kunto rautaa. Olemme lähestymässä tämän keväisen ohjelman niin sanottua loppuhuipentumaa. Ja täällä ovat mukana muun muassa nämä huipentajat. Tervetuloa. Otetaan vähän isommin kuva, että pojatkin sopii kuvaan. Nyt te olette paitsi kuin televisio kuvassa sitten. Joo. Jos minä saan esitellä, niin tässä on tuota Vesa-Matti Loiri. Hän on näyttelijä ja laulaja. Ja mitenkä mä muuten luonnehtisin vielä? Hyvä ystäväsi. Niin aivan. Ainakin niin, ollut. Niin jo. Hyvä, että otit puheeksi asian. Täällä on Simo Salminen. Hän on myös näyttelijä ja laulaja. Tiedätkö mitä tämä tarkoittaa? Et, aha, eikä kertokaan. Se oli se. Joo. Nimittäin se tuota, tässä nyt tällä kertaa seistään näin lähekkäin, mutta eipä sitä ole aikaa kuin puolitoista mitä sitä on, kun meiltä nyt meni kerta kaikkiaan välit poikki. Se johtui siitä, että kun me tehtiin tätä spede-showta, ja meillä oli siinä tällaisia satunäytelmiä. Ja kun minä kirjoitin näitä näytelmiä silloin, niin kun minä kirjoitin satunäytelmää, siinä tarvittiin muun muassa uljas komea prinssi. Ja kun mä ajattelin, kuka se prinssi on, niin eipä tullut muita mieleen kuin minä itse. Ja nämä joutuvat esiintymään niin kuin tyhminä sikopaimenina. Ainoat, jotka ei haissu. Niin joo, sikopaimenina. Ja tollekin sitä kerta kaikkiaan sitten, kun he eivät suostuneet esiintymään sikopaimenina, kaikki halusivat olla prinssiä, niin sen lopulta meni sitten välit niin poikki, että sinne ei juurikaan vuoteen tavattu. Eikö se näin ollut? Kyllä. No niin. Ja nyt sanotaan, että tämä oli kyllä kerta kaikkiaan sitten ihan leikkiä tämä juttu. Nimittäin huomattiin, että ei juuri passaa siis TV:ssä kovinkaan paljon leikkiä laskea, ainakaan vakavista asioista. Nimittäin kuukausia vielä sen jälkeen meille tuli kirjeitä, missä sanottiin, että kuinka te pojat sillä tavalla voitte suuttua tuommoista asiasta, että sopikaa nyt ihmeessä. Niin, että sopikaa ihmeessä, että eihän se nyt ole kiva, että kyllähän maailmassa tarvitaan siis sikopaimeniakin, että eihän kaikki voi olla uljeta prinssejä. Ei. Joo. Ja sanotaan, ei todellakaan. Joo, niitä on vain yksi. Eikö se ollutkaan tosi riitä sitten? Ei se ollut, joo. On tämä pakko paljastaa, nimittäin erittäin monet ihmiset luulivat, että todellakin, no ei sitä nyt semmoista asiasta tietenkään saa sillä tavalla suuttua, eihän. Ei, niin, ei. Joo, että jos tämän jälkeen tehdään siis sketsiä, niin minä olen uljas prinssi ja te olette sikopaimeni, eikö näin? Ilman että ei suututa siitä ilman sitten. Ei suututa. Joo, ei suututa, hyvä. Asia, jos mä kerran sanon, että mä en suutu, niin mä en suutu. No samahan se on täälläkin. No niin. Rupet taas jäämään samasta asiasta. Mikä on kerran sovittu, niin se on sovittu. Mitä sinä nauriskelet? Perkee kaikkea, päätetään päähän tommonen tirskuminen. Mä kiroilet televisioon. Ei mä kiroilekaan, mutta jos mulla on asia, niin mä sanon niin kuin se asia on. Ja sillä siisti. Siirry pikkusen silmästä, että mä sovin tässä levenen hartemmin seisomaan tässä. No niin. Alkaa tässä, meni ihan taas pinna poikki mennessä mennä. Niin. Aivan oikein. Hyvää iltaa, hyvät ihmiset. Ja tuota, nyt nimittäin on siis loppuhuipentuma käsillä. Meillä on tämä